Kroonisen haavan puhdistaminen, keltainen haava. Paikallishoidon tavoitteena puhdistaa haava ja luoda haavan paranemiselle suotuisat olosuhteet. Kroonisesta haavasta poistetaan kuollut kudos. Lisäksi haavalle luodaan sopiva kosteus, lämpötila ja pH ja se pidetään puhtaana. Lisäksi tärkeää huomioida ympäröivän ihon kunto ja haavareunat. Avoimen haavan väriluokitus VPKM ohjaa eri kudostyyppien tunnistamiseen ja hoitoperiaatteen noudattamiseen sekä optimaalisten haavahoitotuotteiden valintaan. Paikallishoidon tarkoituksena kuolleen tai kontaminoituneen ja haavan pinnassa kiinni olevan kudoksen poistaminen, luoda hyödyllinen paranemisympäristö, vähentää hajua, ylimääräistä kosteutta ja infektioriskiä, stimuloida haavan reunoja ja epitelisaatiota. Ennen toimenpidettä varmista, että valaistus on riittävä ja työasento hyvä. Kerro potilaalle toimenpiteestä, mitä aiot tehdä ja miten haavahoito toteutetaan. Haavan hoitoon liittyvää kipua voidaan lievittää puudutetuotteilla tai kipulääkkeillä. Arvioi haava-aluetta sekä ympäröivää ihoa. Käytä apuna Timers-mallia ja avoimen haavan väriluokitusta. Arvioi mahdolliset tulehdukset merkit, punoitus, turvotus, kuumotus, kipu, eritys ja haju. Timers-malli koostuu 6 osasta. Haavan puhdistaminen, tulehduksen hallinta, kosteustasapainosta huolehtiminen, epitelisaation tukeminen, kudosten uusiutumisen tukeminen, sosiaaliset ja potilaskohtaiset tekijät. Välineet, roskapussi, tehdaspuhtaat käsineet, särmäisjäteastia, suojaessu, kirurginen suunenäsuoja, harsotaitoksia, mitta, rengaskyretti, haavakauha, anatomiset atulat, sakset, puudutusaine, käsihuuhde, keittosuolaliuos tai haavahuuhde, tarvittaessa suojalasit. Desinfioi kädet, pue suojaessu ja kirurginen suunenäsuoja. Desinfioi kädet. Pue tehdaspuhtaat käsineet. Poista vanha haavahoitotuote ja arvioi samalla haavaerite. Poista sidokset varovasti. Käytä tarvittaessa keittosuolaa tai haavaliuosta. Laita vanhat sidokset ja likaiset käsineet suoraan roskapussiin. Desinfioi kädet. Pue tehdaspuhtaat käsineet. Kaada keittosuolaa tai haavaliuosta taitoksille. Avaa pakkaukset aseptisesti. Poista varovasti vanha haavahoitotuote. Tässä haavassa hunaja. Haavan mekaanisessa puhdistamisessa käytetään tehdaspuhtaita taitoksia. Puuduta haava tarvittaessa sopivalla puuduteaineella ja anna vaikuttaa tuotteen ohjeenmukaisen ajan. Teräväpuhdistuksessa käytetään tarvittaessa veistä, rengaskyrättiä, kauhaa, saksia ja atuloita. Puhdista haavan pohja tarkoituksenmukaisella välineellä. Tässä haavassa pohjaa puhdistetaan rengaskyrätillä sekä veitsellä ja atuloilla.
Poista nekroottinen ja fibriinikate sekä biofilmi terveen ja kuolleen kudoksen rajalle asti asiakkaan kivun sallimissa rajoissa. Puhdistamisen jälkeen laita kertakäyttöiset terävät instrumentit suoraan särmäisjäteastiaan sekä muut välineet ohjeiden mukaan. Haavanhoitotuote valitaan kudostyypin mukaan puhdistuksen jälkeen. Samalla huomioidaan haavan eritys. Apuna käytetään avoimen haavan väriluokitusta VPKM. Kiinnitä haavahoitotuote sidoksella. Haavahoidon lopuksi poista hanskat aseptisesti sekä desinfioi kädet. Toimenpiteen jälkeen asiakkaalle annetaan seuraava aika haavahoitoon tai ohjeet omahoitoon. Jos haava-alueelle ilmaantuu kipua, kuumotusta tai lisääntyvää eritystä tai kuume nousee, ohjaa ottamaan yhteyttä esimerkiksi omalle terveysasemalle. Haavahoito dokumentoidaan tarkasti.